ja kaksi oikein, mutta kaksi pitkä vasen panssari. Sata. Pikkuisen puus. Huomio jarru oikein täys, minus viisi oikein, miinus tiukka risteys, varo. Ahdas portti lopussa. Huomio lyhyt oikein eri yli liukas mutaa ja vasen K. Ja pitkä oikein M sisässä. Ja huomio pitkä vasen loiva kaksi osaa, älä lopussa kaksi. Vasen nopea tiukka risteys sisässä. Kahdeksan. Oikein täys miinus. 200 yli mutaa. Oikein eri alkuloiva. Viis alas. Vasen M tiukka kapea liukas mutaa. Heti lyhyt oikein loiva. Huomio 6 liukas jarru. Oikein K alkuloiva viettää. Kahdeksan. Vasen plus sisässä vettä. 300. Oikein nopee, 300 liukas jarru lopussa. Oikein nopee risteys sisässä aukee. 8. Oikein eri ehkä liukas 150. Oikein nopee tiukka risteys, älä. Jatkuu oikein loiva. 4. Vasen eri ehkä liukas. 3. Oikee loiva. Heti vasen helppo. 8. Oikee M alusta yli. Älä reikä. 4. Vasen K. Älä. Tiukas kapenee. Jatkuu vasen K. 3. Oikee K. Älä aukee. 100. Vasen M. Heti nyt poikeri pinta. 120. Huomio jarru maali, vasen helppo yli pikkusumppu. Tässä tuli ehkä matu. 5, vasen plus. All stages, all live. And with our interactive program guide, you'll never miss a thing. Anywhere, anytime. WRC Plus, all live.